Kiitos. Nämä on 28 litran sammioita. Hei, sitten tässä on termostaatti. Tässä voi tarkastella. Tuukko katsomaan. Me voidaan nyt ruveta kuule tarkastelemaan hyvin tarkkaan tota lämpötilaa täällä. Tässä on nyt kulta sulle tota päiviä harrastukset. Sun pitää tarkkailla tota lämpöä tossa ja sitten jos se lämpö lähtee nousemaan, niin pitää kääntää termostaatista ylös tai alas sen mukaan, mitä mittari näyttää. Mites me tehdään vuorot? Vahitko sä päivällä ja mä vahin yölle? Vai vahitaanko me käsi kädessä? Tema hei. Tänne nyt. Noniin. Täällä tehdään pitkää pissiä. Laitoinkohan me sen kahvinkeittimen päälle? Ei, ei. Kohta saa kahvetta. Venäjä ei tule kuin koiraulkoulutusvideoitakaan, saatana. Mikä siellä? Joo. Sunnuntai. Saas nähdä, onko huomenna tai ylihuomenna yksi projekti. Ja keskiviikkona on Helsinki. Ahaa. Tuolla alettiin köllimään. Siellä on kiva. Rontti, vedä sinä kans. Täällä. Ei sinne kuin tänne. Oi joo. Helvetin kiva, kun on se hiihto. Mihin sä rautti lähit? Ai ai. Minnes päin mennään? Häh? Kaksi mustaa koiraa. No niin, haukkuu saatana. Onko musta koira siellä? Häh? Kun ei päässyt pusikkoa paskaan, niin pitää etsiä toinen pusikko. Se on muuten vaikea paikka toi. Mitäs täällä tapahtuu tänään? Ei meinaa tulla taas. Kur. Täällä on satanut vettä jossain kohtaa. Mm.
Niin. Ai ai. Tontti, mennään tänne. Mikä toi näytä? Näytä mulle, minkälainen sätkä sun tänään on. Mitäs peto tietää? Häh? Tules tänne. Elä mene sinne, pen. Rontti mennä. Ei kun toinen puoli. Noni, toinen puoli. Saattaa ihan heinästä jossain on siemenissä. Sitten me lähdetään kahvin keittoon, kuulkaas. Mä en ole ihan varma, että laitoinko mä kahvin. Tää on ihan spermassa tää kamera. Tässä on jotain ihmeellistä. Kato nyt tota luukkua, nääksä. Kato tätä näin. En jatka. Mitähän täällä on taas kuvattu jossain kosteissa olosuhteissa? Saunassa tai suihkussa tai jotain. Mut oikein hyvää huomenta kaikille kansalaisille ja näin. Seuraamme mielenkiinnolla Kreikan euroeron kehittymistä ja samalla EU-liittovaltion kehittymistä. Kohtahan me olemmekin iloisia EU-liittokansalaisia ja maailmassa on kaikki paljon paremmin. Aamen.